on tää pieni loma ohi ja nyt on maanantai aamu, kello 4. Nyt mä tulin chaserin kimppuun jatkaa tätä jakopäätä. Nyt mä irrotan siitä vesipumpun ja sitten vaihdan noin nokka-akseli Stefan, kampi-akseli Stefan ja venttilikoppi Stefan puolien liittimeen. Mä katson missä kondiksessa ne on, että onko tarvetta vaihtaa ja sitten sytytystulpat kanssa samalla. Ekana päivänä kun mä tää auto hain, niin tää siis tiputti öljyä aika lailla lattialle. Ajon jälkeen semmoisessa pienessä ajassa tiputti aina muutamia pisaria. Venttilikopan nää pultit otin irti, niin puolet noista lähti ihan sormin irti. Täällä tosiaan pultin yhteydessä on tollanen kuminen aluslevy ja ne on todennäköisesti varmaan haurastuneita ja päässyt löystymään, niin se vuotaa täältä aika monesta paikkaa. Tilaan sitten Toyotalta suoraan noi tiivisteet tohon kansuudet ja tsekkaa mitä muita tiivisteitä tähän tarvii. Vesipumppu on sieltä nyt irti ja nyt mä otan noi kopat tosta vekeä. Sen jälkeen noi nokkapyörät, sit vaihan sinne tiivisteet ja venakopatiivisteet vaihan sinne. Putsaan kaikki paskat tosta pois ja sen semmoista. Nyt jos venttiilikopat tosta irti ja putsaan sitten noi tiivistepinnat tosta. Koitan putsaa sitten tuoltakin kunnalla noi paikat ja sen jälkeen vaihtaa tulpat siihen. Sitten tosiaan täällä nämä sytytyspuolille tulevat liittimet, niin nämä on niin hauraat, että nämä hajoaa melkein aina käsiin. Niin sitten vaan uudet orkkisliittimet sinne tilalle. Yhden mä oon vaihtanut, siihen mä vaihan vielä ja täältä toisen vielä. Ja sitten on nekin uudet. Kampiakseli Stefa vaihtoon. Siinä on sitten alkuperäinen tiiviste tilalle. Eli tämän mä isken sinne kiinni. Otin noin nokka-akseli Stefat tosta irti ja tosiaan yksi on tosta ihan halki. Eli sekin voi olla yksi syypää, miksi on vuotanut öljyä. Tosta mä raotan, niin näkee, että on alkeama kokonaisuudessaan. Eli nämä molemmat menee vaihtoon. Ja siinä on mulla uudet tilalle. Tonne tosiaan, eli putsaan tosta noin kaikki ylimääräiset liat pois ja laitan sitten noi Stefat tonne paikalle. Siinä on nyt molemmat tiivisteet paikallaan ja sit mä laitan ton pellin tohon paikalleen ja sen jälkeen nokkapyörät siihen ja sit onkin kampiakseli ja nokkapyörä Stefat vaihdettu ja pikkuhiljaa sitten kasaamaan päin. Tuolta otin vanhan tiivisteen pois ja uusi sinne paikalle ja seuraavaksi mä laitan vesipumpu sinne kiinni. Mut kello rupee olla sen verran, että nyt rupee työhommat ja tää saa jäädä huomisaamulle. Mä tilailen siihen sitten Toyotalta vielä varaosia mitä tarvii ja katsotaan minkälainen toimitusaika siinä on. Et saaks mä sitten viikonlopuksi vielä ajoon. On ajatus, että lauantai-illalla meen pyörättää tuolla Vantaalla. Mut saa nähdä, että ehtiiks viikonlopuksi saamaan valmiiksi. Työpäivä ohi. Inka ja Benkku menee nyt parturiin. Eli Benkulla huomen päiväkotikuvaukset ja menee hiusten leikkuuseen. Mulla itselläni on chaserin osia tuolla kyydissä, venttiilikopat, sitten on pari putkea ja mä vien ne tonne Hyvinkäälle tähän viereen hiekka puhallettavaksi ja sitten kun ne on hiekka puhallettu, niin mä heitän niihin väriin niskaan. Mä käyn nyt viemässä ne, ehkä huomenna saan backiin ja tällä viikolla pääsee taas kasaamaan. Ja mä tänään tilaisin vähän lisäosia siihen chaseriin, niin pitäisi tulla Belgiasta, niin toivon mukaan vielä tällä viikolla. Mä vien nyt osat sinne ja sitten tuun itse tänne takas. Tiputin osat justiinsa puhallettavaksi ja menen nyt takas tonne villaa. Otan Benku ja Inka kyytiin. Kaveri ehtii tehdä ne tossa saman tien. Eli noin puoli tuntia menee, niin mä käyn sitten hakeen ne osat. Tää on sit huomenna jo aika lailla heitetty maaliin päälle. Nyt on kakara ja muija noukittu kyytiin ja no niin, Benkku on niin komeena nyt, kun on tukka leikattu. Mitäs teet? Heippa jutut! Kuka on jäiskä? Okei. Ovi lukossa mä vitihän. No niin, nyt noudin osat, eli tosiaan tossa nyt hiekka puhallettu noin ja mä käyn nostan maaliin ja saan huomenna vetästy sit maalit päälle. Nyt on taas uusi päivä. Siihen on happopohjamaali vedetty ja nää tulee sitten ihan mustalla. Eli tää. Tossa mulla on toi toinen putki. Ja tässä on sitten toi kolmas. Tää tulee termostaatti, niin tää on käytännössä toi termostaattikotelo, mikä tulee vesipumppuun kiinni. Tää tulee kans mustalla. Nää venttiilikopakannet mä putsaan vielä sisäpuolelta kunnolla ihan puhtaaksi. Ja sen jälkeen näihin myös happopohjamaali. Näihin pitää sitten vielä erikseen hakemaan. Eiköhän näistäkin pikkuhiljaa hyvä tuu. Eli se on nyt vedetty mustaksi. Tonne tulee vielä yksi putki.
Se on tässä. Tän mä unohin ihan kokonaan eilen ottaa mukaan. Se vähän niinku jäi puhaltamatta, niin tää pitää hoitaa kans. Niin. Tuo tulee tuohon kans näkyvästi, niin saadaan se sitten jokseenkin näyttää hyvältä tossa. Mut mä hoidan sen tässä nyt lähipäivinä kans kondikseen ja sitten saadaan siihen kans väri päälle. Nyt on uusi päivä ja mä oon tosiaan noin venttiilikopat kans maalannu. Ja mä äsken tilasin noin alumiiniset hihnapyörät jenkeistä. Ne tulee tossa jossain vaiheessa. En tiedä kauan menee siinä. Tohon on nyt sovitettu ja tosiaan tommonen metallihohto liila tuli tohon väriksi. Ja tossa noin putket, mitkä on mustaks vedetty. Eli semmosena väriteemana meillä on tämmönen violetti tälle autolle. Ja sitä käytän myös täällä konehuoneen puolella. Sieltä tosiaan tulee alumiiniset. Noi hihnapyörät, kromiset ja hootellaan niitä, sit mä saan ne kaikki vaihdettu sinne. Siitä se pikkuhiljaa, mä oottelen vielä niitä tiivisteitä, niin sen takia mä en vielä laita mitään nippua. Nää on tässä irti, ne saa olla ihan suojana siinä päällä nyt alustavasti ja sitten kun tulee osat, niin mä isken ne kiinni. Tässä kun on toi visko ja se visko on niin kovaa siinä itse vanhassa vesipumpussa kiinni, että mä en saa sitä mitenkään sieltä pois. Mä en saa lämmittämällä, mä en saa hakkaamalla. Jos mä hakkaan, se menee ihan solmuun toi hihnapyörä. Tai siis niinku, niin laitetaan saman tien sähköflekti sinne tilalle, niin pitää alumiinilevy hommaa. Sitten mä väsään sen alumiinilevyn tohon orkessijäähdyttimen päälle ja teen reijät ja kiinnitän sen. Ja mä tuun sen myös näyttää videolla sitten. En tiedä tuleeko tällä videolla vai sitten seuraavalla. Täällä mulla on ihan sähköflekti. Se tulee sitten tohon. Ja tää kotelo oli myös rikkinäinen kun se Japanista tuli. Niin leikataan tosta vähän auki. Noin kaksi jää tonne. Siitä ylimääräinen osuus pois sinne levy päälle. Ja mut se tulee näkee sitten kun mä sitä rupee tekee. Mut ei tosta nyt sen kummemmin. Mä rupeen nyt työhommien pariin. Mä rupeen kuvailemaan noita autoja et sais niitä netin puolelle. Tuli eilen vaihossa tommonen Z12 Cube. Tämmönen magee sininen väriltä. Ja sitten reissi kodisarjalla. Impuniskin eilen myyntiin. Wissistä pitäisi ottaa kuvat ja iskeen myyntiin. Mustasta SMX:stä kuvat ja sekin laittaa myyntiin. Siitä ne pikkuhiljaa etenee. Joo, tuli suoraan duunin jälkeen nyt tänne Hyvinkään kone- ja rautavälitys Oy pihaa ja soitin aikaisemmin, että tekee siihen sähköflektiin varten mulle tän levyn siihen, mihin sitten kiinnitän flektin ja tosiaan äijät teki ihan mittatilauksena ja kanttas noi reunat mulle. Niin tää tulee sitten siihen vakiosyylarin päälle ja siihen se kiinnittää flekti ja muut hilppeät. Jere mulle ehotteli kans tätä paikkaa ja tosiaan tänään mä soitin ja tänään mä sain. Tosi nopea ja 45 euroa maksoi tää. Teki mittatiloksena 3 mm levyn tähän. Joo, laitetaan se tosta kyytiin. Eli huomenna aamulla me sitten sovita sitä siihen orkkisjäähdyttimen päälle, niin katsotaan miten istuu. No niin, Benkku. Benkku sai pari kynää ja muistion, niin se vähän piirtelee tossa. Laitetaan sut nyt tonne istuimeen ja saat kotona jatkaa. No niin, nyt me tuli tässä aamulla vääntää autoa ja nyt mä rupean vääntää tätä sähköflektiä tässä tohon kiinni. Irrotan tän tästä ensin. Tein äsken tänne näitä lovei, että se menee tähän syylälin päälle. Katsotaan miten se istuu. Tosta noin ja noin. Eli tohon nyt mulla on merkattu ne, mitkä mä leikkaan siitä auki. Ja sitten poraan noin kiinnityspisteet tuolla flektillä. Nyt olisi nää kiinni ja seuraavaksi pitääkin vetää letkun väliin sitten adapteri ja sinne sitten anturi, joka tunnistaa sen lämpötilan ja lyö sitten flekti päälle ja rele iskee sinne ja johdotukset ja ne mun pitää käydä vielä hommaamassa, mutta tää on nyt tossa tehty ja valmiina sitten asennettavaksi. Laitoin Facebookin supraryhmässä viestiä, tai siis julkaisun, että jätin sitä hihnapyörää. Sieltä tosiaan Kannelmäestä löytyy yhdeltä, meen tässä aamu 6.50 hakee sen sitten sieltä. Nyt on hihnapyörä haettu ja kohta puoli tuossa talolla.
Tässä mulla tää hihnarulla ja onks mä ton vesipumpu nyt maalaa mustaksi, niin sopii sitten paremmin. En tiedä mikä siinä vanhas on, että onko se liimattu se koko setti jotenkin yhteen, kun se ei lähde millään, ei millään. Sitä on hakattu niin paljon ja niinku oikeesti voimalla, niin se ei vaan irtoa. Onks sun Audi ihan koko ajan rikki? Joo. Löytyy sahaa, vasaraa, porakonetta, kuviosahaa, kiikarit, niin eiköhän sillä Audi saada kondikseen. Mut joo, tässä tää ilta menee ja kohta laitan Benku sitten nukkumaan päin. Ja tosiaan sain viestiä kaivoksella Toyotalta, että noin jakopäin loput hilppeet on niinku valmiina noudettavissa. Ja huomenna aamulla mä käyn noutaan ne. Niin sit mä rupeen kasaamaan sitä jakopäätä. Katsotaan, että mitenkä käy. Tosta laitoin ton yhden venttiilikopan tiivisteen paikolleen. Ja tässä on toinen korkkistiiviste. Ja viskataan se tohon. Noin, nyt se on siinä ja sitten noi kannet kohtapuoli paikolleen. Tässä on tosiaan orkkishihna ja mä heitän orkkishihna sinne paikolleen. Noin, nyt se on siinä paikollaan ja hajotukset on oikein. Sen jälkeen mä rupean laittamaan noita muita hilppeitä paikolleen. Tästä tulee niin pätkittäin nämä videoklipit, kun mä otan eri päivinä koko ajan. Mä tää koko viikon maanantaista lauantai herännyt 3.17. Huomaa ajattelin, että vois sitten nukkua vähän pidempään varmaan siihen 7 asti, kun Benkku herää. Mä sain autoa eilen vähän enemmän nippuun. Mulla on toi sähköflekti tossa kiinni ja se pitäisi kytkeä, eli mun pitää vetää sitten johdot anturilla, johdot releellä, öljyt vaihtaa. Se rupeaa olla siinä, että mä voisin tätä käynnistää sen ja katsotaan, että kaikki skulaa eikä vuoda mistään. Niin siinä on mulle aamuprojekti. Nyt mä oon aika lailla vetänyt nuo johdotukset ja katsotaan tässä yhdessä, että miten on vedetty. Elikkä tuolta sulakeboksit tulee akun takaata. Menee täältä palkin alta ja se menee sitten suoraan täältä tonne anturille. En näkeeks tosta. Eli anturi on tossa. Sitten anturilta tulee tänne releelle ja releeltä menee sitten maihin ja maadotukset on täällä. Ja sit tosiaan flektiltä tosta liittimestä tulee yksi tänne maihin. Eli siinä on molemmat maadotukset ja toinen menee flektiltä tohon releellä. Ja releeltä sitten lähtee täältä palkin alta. Tulee sulakkeelle, siellä 30 amperi sulake ja se menee sitten suoraan tosta akulle. Siinä aika lailla oli se kytkentä. Tässä välissä mä laitan jäähdytin nesteet tuohon koneeseen. Nesteet laitettu koneeseen ja parhaillaan mulla valuu öljyt pois. Nätisti ainakin kone käy. Latailen tossa nyt takkuun ja eturenkaat nappasin irti ja käyn autotekillä vaihdattaa siihen toiset renkaat alle. Kaverit ottikin heti homma haltuun tästä ja nää renkaat tulee tosiaan tosta päälle sitten. Siinä on nyt ensimmäinen valmiina. Tässä ei ole nyt niin pahaa venyä. Tää on 1K leveämpi rengas, mitä se aikaisempi oli. Siinä ei kyllä tosiaan taas 10 minuuttia enempää mennyt, kun äijät kaksisteen vaihto. Kahdet renkaat kahdelle vanteelle, niin oli kyllä tosi nopeet meininkiä ja itse pääsee tuohon hommien pariin taas. Ei siinä. Iso kiitos taas Autotekille ja Autotekki on tässä ihan meidän naapurissa parisataa metriä Petikon tiellä. Niin täältä hoituu rengashommat mallikkaasti. Laitetaan vyö tosta ennen kuin liikuta. Sitten vaan talolle päin. Tuli just himaa ja vähän aikaa kotona ja sit mennään tonne Tuusulaan päin. A-mainos tummentaa noin etuikkunat tuohon Crowniin. Eli tulee 3.5-prosessit eteen. Samanlaiset mitä siinä Bemaris oli E91, mitä meillä oli aikaisemmin. Siihen tulee sitten kevyt tummennus. Se menee silleen suut pikaseen, että kaksi ikkunaa vetää ja sen jälkeen lähdetään tonne Vantaalle päin ja otetaan chaseri sieltä alle ja käydään pyörähtää jossain päin. Tultiin nyt tänne A-mainoksen pihalle ja kohta kaveri ottaa auto sisälle ja saa Crowni sitten tummemmat etuikkunat.
No niin, katsotaan, saataan nyt sisällä. Kello 16.56 ja katsotaan monta minuuttia tässä nyt, kun mennään. Eli tosiaan käytetään tätä Johnsonin kalvoa, tätä 35%. Sama oli mulla SMX:ssä ja siinä Bemarissa, niin tulee nyt varma valinta. Eli toi tosta. Tostahan näkee noi vaihtoehdot. Joo, semmoset puoli tuntia tässä tosiaan meni etuikkunoiden tummennuksessa, eli kaksi ikkunaa ja ei siinä kauaa kyllä mennyt. Näyttää kyllä paljon paremmalta ja tekee tosta kokonaisuudesta silleen hyvän näköisen. Ja tosiaan Tuusulasta löytyy A-mainos, jos ikkunatummennuista tiedossa, niin täältä saa hyvää palvelua ja nopeata semmoista. Nyt ollaan työpaikalla, Crowni jäänyt siihen parkkiin ja nappaan tuon Chaserin tosta pihalle. Lainasin väliaikaisesti Breviksestä tuota vaihdekepin nuppia, ettei tarvi pelkällä tuolla tapilla sitten vaihtaa vaihteita. Kaveri pitää aina laittaa paremmaksi, ihan aina. Ihan mitä vaan, tää pitää aina laittaa paremmaksi. Pööni kuumana aina pitää vetää. Tää ukko vetää täällä ihan sikeitä. Oho, kaveri nyt heräs. Moikka! Vaihdetaanko autoa? Kannetaan se tuohon Crowniin ja mennään Crownilla himaan.